Me ollaan täällä Päkkärillä, täällä on hirveä meteli. Mä oon justiin menossa tossa kohta juontamaan, siellä jengi kattolee. Jengi on fiiliksissä, ne ottaa mua. On lähtenyt provinsirokkinäppärästi käyntiin. Jengi alkaa olla pikkuhiljaa sekaisin. Ja saada välillä kitarasta volaa. Tosinaan kuuluu, jengi tulee tänne tsekkaa. Stepa, stepa ja disse massimo, eiks vaan? Stepa! Jee! Yeah. Se on Grand Prix, kun pojat virittää basson. Se on epävireille, mutta niin on kitarakin. Syystä ylös! Syytä siihen en tiedä! Mutta sehän on aivan tavallista provinssissa tähän aikaan. Yritin saada basosta kiinni, mutta ei, nähän on punkkari. Tää on pappelu poikki. Tää on myrkkitappelu tietenkin. Niin tahdotaan punkilavalle. Madcraft onko valmiina? Alkaa jengi olla valmiina teille. Tulta lähemmäs. Onpa tämä ilta ei loppuisi koskaan. Onpa ilta tää ei loppuisi koskaan. Hevospää me saatiin mukaan viimeiseen tanssiin heilumaan.